siis lähtee. Kisa on päivä ja kohti rommakkota lähdetään. Jes. Ajetaan kelkkakärriä ja nostellaan romut matkaan. Ja siitä lähtee kisapäivä liikenteeseen. Suunta rommakkoon, 1,5 tuntia ajoaikaa. Kello on 6:30 aamulla. Että itse asiassa jo vähän myöhässä aikataulusta, kun nukuttiin. Mutta joo, kisapäivä lähtee liikenteeseen. Saa nähdä, miten meidän käy. Jes, kisapaikalle tultu ja lähdetään ilmoittautumaan ja sen jälkeen pannaan kamat vaihtoon ja lähdetään katastamaan kelekkä ja ukko. No niin, kamat on päällä, ilmoittauduttu on ja sitten me lähdetään katastamaan kelekkä ja katsotaan, että saadaan tarrat ja vehkeet siihen, niin ollaan valmiina kisahommiin. Tänä päivänä tosiaan omalla föönillä ja tuolla kelekalla aloitin 2-3 vuotta sitten tämä homma. Se on Iisalmesta Toposen Miikalta hankittu ja Miika on sen rakentanut. Ja minä vähän tein ja nyt se on sitten Heikkisen Timpalle. Ja Timppa on tehnyt itselleen jo vähän uimman ja paremman. Niin sovittiin, että minä ajan tällä tuolla tämän kisan tänne. Niillä eväillä. Minkä takia Timo tuossa on tommonen hyppyri? No vetomiehet menee sitä kautta. Onko se hetki, kun sä oot ilmassa ja tajuat, että et osaa lentää? Joo. Kaikki osaa alas tulla, mutta se... Tai... Kaikki osaa lentää, mutta kuka se osaa tulla alas siellä? Jää kysymysmerkki. Niin ja oikein päin. Alas on päässä kyllä, mutta se... Joo, mutta silläkin on, että vielä tulla mutkassa otas pelissä mukana. Niin. Joo, tuttu peli, että pitää videolle ottaa, että on tutun näköinen kampe saapunut Iisalmeen. Tai ku Sotkamo. Niin on. Joo, Yamahalla. Vanhan Yamaha. Kyllä. Tällä tuli ajettua viime talvia osa sitä edellisestä. Tutun näköinen. Hyvä kelkka, se minun velipojalta Eske tämä. Tämä on hyvä kelkka. Joo, oh. Kyllä. Happy owner of the sled. Hyvä. Oletko sä kaatanut tämän, kun tuo kuomu on tuon näköinen? Ei minä ymmärrä sun. Ja lauantai päivä ja on aika aloittaa tämän päivän ja tämän kauden ensimmäinen Vintage Cross -kilpailu, joka ajetaan täällä rommakossa Sotkamon sydämessä. Paikalla on reilu 100 kuljettajaa. Ja harjoitukset aloitetaan ihan pikapuoliin tässä 10 jälkeen.
Joo, se alkaa olla hoohetti lähellä. Kipäräkamerota ei saa olla. Niin tota, nyt ei tule onboard kameraa, mutta tässä keräillään pikkuhiljaa kamoja ja harjoitukset lähtee kääntiin ja ruvetaan lämmittämään nuo kelekat ja tuota sitä myöten sitten pikkuhiljaa tämä ruljossi lähtee. Tervetuloa matkaan Vintage Snowcrossin maailmaan. Pientä semmoista jännitystä vähän pohjassa, niin kuin pitää olla. Niin. Katsotaan mitä tässä tuntuu. Joo, reenit on ajettu. Ihan hyvä fiilis. Polaris on aika rankka aija. En edes muistanut miten rankka se on. Käet kyllä tuolla saa hapoille, mutta mennään silleen rauhallisesti. Tuo oma laite oli yllättävän hyvä. Pelas tosi nätisti ja tota, tosi tasapainoinen kelekka ajettavaksi. Niin tota, ei mitään, ihan hyvällä mielellä. Että käydään nyt tuossa Ysärissä niin lämmittelemässä ja vaan naatiskelemassa ja ajeta siinä kovasti. Koitetaan sitten tässä omassa 7 fööniluokassa niin vähän panostaa homman. Katsotaan miten käy. Keli on ihan loistava. Aurinko paistaa ja lämmittää oikein. On mahtava. Kevättä tekee. Millä mielellä? Eiköhän tässä. Jännityksellä. Niinhän se on. Hyvä. Karmea jännitys. Perhesiä mahas. Niin. Sitä 92-2005. Ja näin tapahtuu lähtö. Se on ensimmäinen lähtö tälle luokalle tänä vuonna. Tai ikinä. Ja kärkehän siellä painaa Davidilla Antti. Arti Katilla. Kyllä siellä Kurikan Jaakko kärjessä on, Davidilla Antti tulee heti perässä. 7-7-7 Mika Julkunen kolmantena. Marko Villi 3-16 Yamahalla tuossa perässä. Neljäntenä. Tässä vaiheessa Kurikan Jaakko tulee sieltä Polariksella kärjessä näin. Tuo kelkkahan on seisonut käsittääkseni useamman vuoden tuolla hallin ylisillä ja nyt kaivettiin paria päivää ennen kisoja käyttöön ja tänne ajamaan. Davidilla kakkonen. Julkunen kolmonen. Ja siellä on numero 222 nelosena Huhtasen Pertti. Auto Pro X550 ilmakone. Ilmakone tuota suoraan tuosta noin maalihyppyrin ylitte. Ja perässä sieltä tulee Davidilla Antti painaa kovasti, mutta tuota no niin kyllä se tuo Julkusen mikä kovasti siinä ahistaa. Eikä kaukana ole perässä tuo Huhtasen Pertti käy siinä. Pertti tulee kuin viitapiru tuolta takaa. Jaakko kattelee jo vähän taaksepäin, että missä ne pojat tulee. Noin, toiseksi viimeinen kierros. Ja vieläkö se Davidilla Antti kakkosena työntää? Kyllä, vihreällä Artikatilla vielä. Ui, kun tulee hienosti patti. Ja siinä se vauhti putoaa Julkunen ja Huhtanen aivan kontissa kiinni. Hienoa kilvaa jo tästä kakkos, kolmos ja nelosia. Villikin Marko turvallisesti painaa vitosena. No ei nyt turvallisesti, kyllä siinä Heikkisen Jannekin ihan kontissa pyörii. Ei tarvi olla iso virhe, kun Janne on sitten jo vierellä. Kohti ruutulippua ja näin. Kurikan Jaska ottaa ensimmäisen erän voiton luokassa 7, eli tässä uudessa ilmajähytteisessä koneessa. Varsinaisessa luokassa. Ja Davidilla Antilla ja Huhtasella ja Julkusella tiukka vaihto, niin menee Julkunen kakkoseksi. Kyllä, viime hetken ohitus vielä siihen maalikummulle. Ei muuta kuin käsiä yhteen näille miehille. Se ei mennyt ollenkaan huonosti. Eka lähtö ajettu ja omassa puhallinluokassa. Kakkonen, ekan kerran podiumi. Hyvä fiilis. Kelekkakin on ehjännyt tästä jatkuu. Oh, my God.
näyttänyt nopeutensa. Vajaa pari metriä tuossa. Hyvää päivää. No niin, siitä vaan. Väsyyttikö? Menikö hyvin? No ei se oikein hyvin mennyt kyllä tuossa. Tuo etupukkili on pohjaan, niin se on vähän hirvittää vettä noihin hyppyihin, kun ei tiedä oikein mihin se sitä lenkuu. Muuten mukava. Hauska, keli on hyvä. Joo, loistava. Kiitoksia. Tosiaan, ekassa erässä niin föniluokassa toinen. Oli yllätys. Koitetaan pitää järki päässä, että ei lähdetä liikaa yrittämään. Muutaman kerran mennä lähtee kyllä lapaa, että on aika huolissa. Ei mitään, koitetaan lämmittämään kalusta ja tää on muuten sitten toisiin lähtöihin. Kokeillaan. Ja näin on rata tyhjä ja sitten se lähtö tapahtuu. Seiskaluokassa piikin ottaa tällä kertaa kuka? Numero 500 Jaakko Kurikka. 163 Petteri Ylisirkka irtos viivalta nopeammin, mutta tuossa joutui pikkusen himmaamaan, kun oli tyypin käännös tuohon mutkaan. Davidila vetää kolmantena. Pertti Huhtanen neljäntenä tässä vaiheessa. Ja kyllä Kurikan tuntien, niin nyt Kurikka painuu kyllä niin lujaa horisonttiin tuolla kelkalla Polarix 550 X:llä. Näin tulee Kurikan Jaska ekkösenä ensimmäisen kierroksen täyteen. Ylisirkka Petri tulee kakkosena, kolmosena Davidila, Huhtanen tiukasti kannassa. Mika Julkunen siinä Huhtasen kannassa. No niin, toiseksi viimeinen kierros ja Kurikka kärjessä, Ylisirkka kakkosena. Ja Davidilla pitää perässään Huhtasta ja numero 777 Julkusen Mikaa. Mikahan on sellainen arvotettu erämies, metsämies. Ja samalla tekee kaikenlaista puutyötä, kaatotöitä, muita. Tuolla tästä pikkusen eteläänpäin. Hienosti kyllä Ylisirkka tulee tuossa perässä. Petrillä on tänään maisti päällä, kelkankin päällä. Mutta Kurikalla on muuten toinen, siellä on oikeanpuolinen etuiskari on mäsänä, eli se on ihan jumissa. Saattaa olla haastavaa ja sillä se tuo vauhti vähän tuossa kärsikin. Ja näin kuule Huhtanen vetää ohitte tuosta Davidilasta. Tässä maalikummulla nousee kolmanneksi. Ja Julkunen työntää pojille vauhti, että menkää, ettei tarvii yliajaa. Ei siellä ole joustoa ollenkaan. Ai, no nyt se taas on, ei kyllä siellä nyt taas iskari aukesi ja jo, kyllä se Jaakko ykkösen sijaan ottaa. Ylisirkka hienosti kakkonen. Ja sitten katsotaan tämä kolmosella ja täältä ne Huhtasen. Perttihän sieltä tulee autosanko Huhtanen Rovaniemi. Noi! Davidilla neljäs, Julkunen viides. Jes, toinen erä ajettu. Meni ihan jees, lähtö oli ihan skedaa. Neljäntenä olin siinä. Ja kovasti ajettiin kilpaa, mutta ei riittänyt nyt ohitukseen. Neljäs sija on ihan hyvä sija, mutta jäi vielä viimeisen erään aika paljon paukkuja, jos mennään podiumilla olla. Näin himot ja into kasvaa, että tänne tultiin harrastamaan ja nyt kun on vähän panosta, niin kyllä se pistetään yrittämään. Että nyt jätän tuon ysääriluokan ajamatta, menen vaan ajamaan tuon oman luokkani viimeisessä kolmannessa erässä ja koitetaan olla siellä top kolmosessa. Katsotaan miten käy. Nyt yritetään pitää järki päässä. Joskus ennen on vähän lähtenyt lapaisesti, kun yrittää liikaa.
Ei mit. Näillä eväillä. Noniin, luokka 7 viivalle. Yksi kelkka jäi siihen viivalle, numero 162, kun se 163, Petri Ylisirkka. Mitä Petri, liikkeelle. Kärkeä ampuu kurikan Jaakko. Numero 6 Antti Davidilla kakkoseksi. Kukas siellä painaa kolmantena? 2-2-2 Pertti Huhtanen. Pertti on tänään kyllä pirteästi. Jaako Joholla. Ja Davidilla Antti tulee kovaa kyytiä kakkosena. Huhtasen Pertti katon vetää kohtaa ulkokautta ohitse tuosta Davidilasta, mutta tiukkaa on vääntö. Siellä olkatapi kolisee. Ja kyllä tämä kurikan näytöstä on 20 kierrosta ja kurikalla on jo maalisuoran verran johtoa. Saapi körryytellä pikkuhiljaa rauhassa maaliin asti. Mutta Huhtanen Davidilla käy kovaa kamppailua kakkosijasta. Ja nyt menee Pertti ohi. Hieno ulkokaarteen ohitus. Ja takaa suoralta. Kurikajaska on kerennyt jo pyörähtämään tuota niin lähtee viimeiselle kierrokselle tästä näin. Ja 2-2-2 Pertti Huhtanen ajaa kyllä todella hienosti. Pertillähän on tuossa Rovaniemellä sellainen firma kuin Autosähkö Huhtanen. Laittelee vepastot, tekee kaikenlaisia sähköhommia ja hän on varttuneempi herrasmies. Aloittanut tämän harrastelun, jos se nyt ihan väärin muistaa, kuin viime vai edellisen talvena, eli ensimmäisiä kisoja. Varttuneella jäällä ruvennut rälläämään ja nyt näkyy tuo ilmakone lynksi kyllä istuva hanskaan sen verran hienosti, että kyllä on mukava katsella vanhan herran painamista tuolla. Pitkin rata Julkunen on ajanut sitten Davidilan kiinni. Katsotaan, tästä tulee vielä loppukirikamppailu, siellä pääsit kuppia ennemmin maalissa. Kurikan Jaakko tulee tässä ruutulipulle. Ja näin on luokka numero 7 voittaja Jaakko Kurikka, jonka vasemman käden poispumppi kyllä. Ja Huhtasen Pertti, hieno kakkosia. Ja kolmanneksi ehti Julkunen vielä Davidilla ohittaa tuossa viimeisellä kierroksella. Selkeästi näkee, että Davidilla Antilla alkoi pikkusen vantus painamaan. Ei jaksanut enää maaliasti ryskätä. Olipa hieno päin. Viimeisen lähön kolmas tai neljäs jäin lähössä ja kaverin perssiin sen vielä törmäsin, mutta nyt oli kyllä ajoraivo päivällä ja nousin sieltä pari kolme sijaa. Ehkä kolmas tai neljäs, niin se on vähän 50-60, että mitenkään riittääkö palakinnoille vai ei, mutta kaikin puoli on kyllä ollut onnistunut. Kelekka pelasi koko ajan ja kaikki jees. Joo, rata ja varikko hiljenee ja sehän ei mennyt ollenkaan huonosti. Jännitti vähän, että miten käy, mutta kaikki se työ, mitä tuossa tallilla tuli tehtyä, niin kuitenkin kolmassa ja omassa luokassa. Ja tämä on nyt muutama vuosi tullut ajettua, niin eipä olisi uskonut, mutta viimeisen lähtöön piti työntää ihan oikeesti jo niinku oikeesti aija. Mutta se riitti. On kyllä tyhjä olo, mutta on myös hieno olo. Kelekka on jo kärryssä ja nyt lähdetään pikkuhiljaa sitten kotimatkalle. Kotimatkalle ja otetaan pieni mainospätkä. Kiitoksia kaikille kumppaneille. Rautavaran kunta, Paras luonnosta, Jänkejätkä, TMI. Tekee metsähoitopalveluita, puunkaatohommia. Teipparit.com Iisalamissa ja erityisesti Oulujärven metsäpalvelu Oy täällä Kajaanissa tekee pihapuita, metsähoitotöitä ja mihin ikinä tarvii moottorisaha, raivasaha hommia, niin ei muuta kuin Oulujärven